No niin, seuraavaksi demotaan tilanne, missä pelastettava on tajuton ja otetaan hänet tähän etuponttonin kyytiin sivukautta. Tapahtuu silleen, että käännetään lauta ympäri ja otetaan kontakti tähän pelastettavaan, jonka jälkeen tartutaan tästä olkavarresta kiinni ja omalla painolla käännetään tää lauta oikeinpäin. Näin. Ja loppuvaiheessa nostetaan sitten jalat vielä tuohon laudan kyytiin ja valmistaudutaan vetomerkin antamiseen. Viimeisenä asettaudutaan tänne keulaan, että me voidaan tasapainottaa sitä etenemistä kohti rantaa.